emo tuli tänne odottamaan. Bueno, cuando vemos ayuno, miten korkeus voi niinku korkea karhu kasvaa? No, tää on tuommoinen 400 kilon karhu. Pituudeltaan on varmaan tuon meidän 3 metriä. Ayuno de 400 kilos, 3 metros de alto. ¿Te gusta la otra? Sí. Estoy pesando 200. Hola, ¿cómo? No, esto pesa 400. El otro era 200. Esto tiene 4 años. ¿Cuánto pesa el polar blanco? ¿Cuánto pesa el polar blanco? Renkaan päälle. Ja se on sit olla vähän päälle. Tää myöskin. Kato, että se tulee. Ja se katsotaan foto ei parane. Niin, niin se on. Liharuoka niinku pääruokana. Me 50 kiloa päivittäin. Karhu, kauraa, omenia, marjoja. Kome on 5 kiloa de kala. Niin, sitten tota siellä on nyt marjojen toinen. Ai nyt siis marjat toi. Kala tulee tuolta rannikolta. Ei isompi jääkontti aina kerrallaan. Ei tarvitse pienissä erittäin. Kato, tytössä on tosi hyvä. Se on tosi hyvä. Se on tosi hyvä.